Noniin, terve. Älkää sitten ihmetelkö, mun ääni on vähän hiljainen tuolla, kun mä ajan tossa tiellä, koska mä en viitti puhua kauhean kovaa. Ja niin poispäin. Okei, toi tie siis varmaan näkyy tästä hyvin. Elikkä mä aion näyttää teille, mikä on hoppi. Tai miten se tehdään. Siis en ole 100% varma, että voiko sitä myös sanoa bunnyhopiksi. Mutta kokeillaan. Elikkä meillä on käytössä tämmöinen linja BMX:llä. Pystyy itse asiassa tekemään näin. Tosiaan BMX:llä lähtee aika nopeasti ympäri. Sitten eiköhän muuta ruveta hommaan. Elikkä kun sä yrität hoppia, niin pitää yrittää nostaa tuota perää tällä ilman tesujarrua, ettei näe. Elikkä siihen perän nostoon lisätään vaan tämmönen pikkuinen nosto. Siitä tulee hoppi. Silloin voit vetää tälläin näin. Vaikka sit sinä pystyy hyppää sivukkain. Tai niin poispäin. Elikkä kommentoikaa, jos jotain jäi puuttumaan tai jotain. Ja sitten on turhaa kysellä bunnyhoppia, paitsi jos täällä jonkun mielestä bunnyhoppi, mutta ei varmaan ollut, niin multa on turha kysellä ainakaan vielä bunnyhoppia. Tämä meinaan osaa. Ja sitten joitain temppuja saa kysellä, mutta itse asiassa meillä ei ole kunnolla mitään temppuja tässä kanavalla. Näitä polkupyörätemppuja siis. Että ehkä tulee, ehkä ei. Meinaa tänään, huomenna. No ei huomenna välttämättä. Tänään, huomenna, ensi viikolla. No ei. Niitä ei välttämättä tule taas ihan lähiaikoina. Meinaan tehdään harvoin videoita. Ei ole kovin aktiivisesti käytetä videoita, mutta videoita katsotaan. Tosiaan saa ehdotella kaikkea. Ei kirjaimellisesti kaikkea. Niin ja että jos ei toi ääni kuulunut, ei oo mun syy. Ei vaan jaksa puhua nyt kovempaa ja näin. Morjes.